tässä on nyt parina iltana vähän kaivettu, eli tähän tulee tosiaan terassi, rakennan se itse tähän, ja tämä on tällä hetkellä 4 metriä tänne päin ja vähän päällä 15 metriä tuonne päätyyn asti. Lautojen pituus on 4,5 metriä, mitkä on saatavilla, niin on ajatus, että vähän tehdään vielä lisää tuohon, eli kaivetaan maata 50 senttiä vielä lisää, niin ei tuu sitten niin paljon sitä hukkapalaa. Illalla olisi ajatus sitten jatkaa näitä kaivuuhommia, siirretään toi kyseinen puu tuonne toiselle puolelle taloa, ja se tulee tähän rännin reunaan. Tähän olisi ajatus sitten upottaa semmonen ulkoporeamme, niin semmonen tulee sitten siihen jossain kohti. Otetaan tästä tää välikaide pois, pääsee siitä sitten suoraan siihen, koska toi menee meillä sitten kylppäriin, niin siitä saa oikein hyvä kulu sitten tohon. Semmosia pihahommia tähän väliin kanssa samalla, tää muu kiireen yhteyteen. Mut yllättävän hyvin, kun sitä lähtee tekemään, niin saa jotain niinku aikaiseksi. Roudasin ne aikaisemmin kaikki tohon pressun päälle. Tuohon oli jäätävä kasa siinä. Vuokranantajalta sain sitten tän lavan tähän pihalle. Sai kaikki sitten heitetty tonne eilen illalla. Noin loput on sitten paljon mukavampi heittää tosta suoraan kottikärryllä tohon lavalle. Noin kun on nyt viikonloppuna todennäköisesti tehty, niin lava haetaan pois. Sen jälkeen tuleekin sitten sepelikuorma tohon pressun päälle. Se sitten vedetään tonne eka suoratin kangas tonne pohjalle sepeli päälle, ja sen jälkeen pääsee sitten terassiin rakentamaan. Terassitarvikkeetkin saan sitten aika pian heti, kun saa ton sepelikuorman tohon, niin pääsee sitten sitäkin aloittelemaan. Mut nyt mä lähden tästä töihin päin ja jatkan sitten tätä illalla. Nyt sai toi ilmajousituskaapulan kanssa vörkkimään, faija vaihtoi sinne uuden akun, ja sekin kulaa pari juotosta sieltä aikaisemmin itse kolvasin, kun ne oli irti. Mut joo, se toimii ja saa nyt jo autot pussit tyhjäksi ja nostettu ylös ja säädetty haluttaessa. Se on mukava, kun on kaikki tuo ilmajousituksen osalta niin kondiksessa, ja se on mukava lisä kyllä tähän autoon. Ajokorkeuskin on tästä semmoinen tosi mukava. Pystyy ajaa niin oikeasti matalalla, ei nappa silleen mihinkään ja näyttää tosi hyvältä. Töihin nyt saavuttui ja tosiaan tässä tää kake nyt, ja tosta kun halutaan tiputtaa, niin saadaan se tästä niin sanotusti etäyhteydellä kanssa tiputettua. Se menee kyllä aika alas. Helma aika lailla lattias. Kyllä sinne sormenpää. Sormi mahtuu alle vielä. Ja täältä sitten kans. Hyvin istuu tonne. On se kyllä törkeä hyvän näköinen. Ei ole vielä tosiaan vielä ehditty peseen, niin katsotaan jos saadaan se tässä lähipäivin aikana pesuun. Eilen tulikin sitten välitysmyyntiin tämmönen 214 koppanen Crowni. Tää on bensamoottorilla 3,5-litranen. Tää on myös ilmajousitettu. Ja tätä valmistellaan sitten myyntiin. Eli 3,5-litranen V6. Niin se on meillä seuraavana sitten työn alla. Stagea tosta tuli myyntiriviin. Sen mä tiputin eilen nettiin. Se löytyy nettiauton puolelta. Kaikkea muutakin on tullut tosiaan myyntiin ja kaikki löytyy nettiauton puolelta aika lailla. Tää kyseinen BB sitten tässä seuraavaksi aamulla työn alle. Elikkä tää on aika lailla valmis. Tää pitää kuvata ja laittaa nettiin ja sitten vakaa ja pystytangat vielä vaihtaa. Mulla on osat siihen. Niin on teinisäädettävää alustaa. Viennan 17-tuumaiset lippavanteet. Helmiäisvalkoinen väri. Nahkapäälliset. 120 tonnia jotain oli ajettu. Tää myyntiin seuraavaksi. Ostin akut valmiiksi kaikkiin autoihin siellä. Seuraavaksi tulee sitten 8 autoa. Tosiaan yksi niistä on semmoinen tax-free-auto. Se menee suoraan eteenpäin. Sitten on noita Toyotan öljypurkkeja. Iso läjä Toyotia tulossa tosiaan. Niin öljyt vaihaa sitten niihin itse. Suodattimet tilasin, niin ne pitäisi kans tulla ensi viikolla. On noilta osin sitten kaikki ajantasalla. Ja sitten kun ne tulee, niin pääsee heti huoltamaan ja vaihtaa kaikki suorattimet. Ja totta kai sitten jos autosta jotain löytyy, niin tilaillaan osin sitä mukaan ja vaihdetaan ja korjataan. Tää Toyota Estima tuli tosiaan viime kuormassa. Siitä eihinkin tekee sitten kaupat kans. Taka-akseli puslat sinne vaihdoin. Uudet renkaat tulee vanteille. Ja sitten varustellaan tää vielä asiakkaalle toiveiden mukaisesti. Asiakas halusi tähän kaukovalon, niin kävin ostamassa tähän paneelin. Eli sopivan mittainen. Täältä pari ritilää tai tämmöstä välistä pois. Ja se menee oikein nätisti tohon. Puskurin vielä irrotan, niin saan sitten sen kiinnitetty sinne vielä ihan kunnolla kiinni. Tähän myös tilata TT-termo ja lämpöpaketti tulee tähän kiinni. Ja sitten soitin vaihdetaan ja laitetaan siihen ihan peruutuskameralla sitten semmonen.
ja katsotaan sitten adapteri kanssa rattinopeelle. Semmoiset pienet varustelut tuohon ja sen jälkeen sitten luovuttaa asiakkaalle ajoon. Kaikkea pyöriteltävää tässä on ja tosiaan 11 aikaa tulee asiakas katsoa tuota raktista. Katsotaan, sattuisiko menemään kaupaksi vai ei. Päivä taas mennyt aika vilkkaasti. Teen asiakkaalle tuohon minipajeroon tällä hetkellä valomuutosta. Ja sitten tosiaan raktis meni tänään kaupaksi. Se meni eteenpäin. Hetken aikaa se kyllä tuossa myyntiriivissä oli, mutta löysi nyt uuden omistajan. Viime videolla mä sitten kysyinkin, että hetkää jotain kommenttia, jos kiinnostaa jotain yrittäjyydestä ja näin. Niin niitä oli jonkun verran siellä, niin vastaillaan tällä videolla sitten niihin. Siellä tulikin kysymystä, että yrittäjyyden plussat ja miinukset. Siitähän saisi aika pitkää storya heittää, että mitä kaikkea on niinku plussia ja miinukset. Mutta otetaan vaikka ihan muutama esimerkki. Plussat on se, että kaiken voi tehdä täysin niin kuin itse haluaa, eli täysin oma kaavan mukaan ja itselleen ja kehittää sitä omaa juttua siihen suuntaan, mihin niin kuin tähtääkin. Aika hankala heittää, että mikä on se miinus, mutta jos joku, niin välillä on vaan tosi kiirettä, kun kaiken tekee käytännössä sille itse. Koska mä teen aika laidasta laitaa ja Inkan kanssa pyöritetään tätä, niin välillä on kyllä aika tiukkaa aikataulun osalta. Mutta siitäkin ollaan sitten selvitty ja ei mulla oikeastaan muuta. Tosi tyytyväinen tää koko homma. Nyt kun mulla on luuri tässä auki, niin otetaan seuraavaa heti putkeen. Ja täällä oli kysymyksenä sitten, että onko entisen työnantajan kanssa jossain tekemisessä, niin ei oikeastaan olla oltu. Sen jälkeen, kun mä oon lähtenyt omaa yritystä perustamaan, niin ei olla oltu missään tekemisessä oikeastaan. Mut ei tässä mihinkään suuntaan mitään välejäkään on mennyt sillä tavalla. Mutta tehdään omaa juttua. Kummatkin. Ja onko harmitellut, etten ole aikaisemmin lähtenyt yrittämään, eli perustamaan yritystä. Mä en tiedä, onko se niinku harmitellut se homma, koska tämä mitä nyt tekee, tämä missä pisteessä nyt ollaan, niin ehkä sen on vaan kuulunut mennä just niin, että eipä oikeastaan. Tällä hetkellä menee niinku hyvin ja on erittäin tyytyväinen. Ja nyt mä oon erityisesti huomannut, kun mä oon tätä nyt aika lailla lähes vuoden tehnyt, että nyt koko ajan niinku semmoinen kysyntä ja kysyntä kasvaa. Tosi paljon on nyt tullut noiden välitysmyyntihautojen osalta kysyntää. Paljon on JDM-kalusto liikkeellä ja paljon niitä tulee, paljon niitä menee. Ja erityiset isot kiitokset niinku asiakkaille, että on saanut myydä autoanne puolestanne ja otteeksi nyt tänne sitten kaupoille kanssa. Totta kai sitten kaikki muukin tekeminen siinä ohessa, eli valomuutoshommat, valo- ja kiillotushommat, kaikki muu pieni tekeminen sitten siinä. Kiitos kaikille. Sitten oli kysymystä, että onko yrittäjänä oleminen vastannut mielikuvia, joita kenties oli ennen omaa yritystä. Hankala on heittää semmosia mielikuvia, tai mä en tiedä, onko mulla ollut semmosia mielikuvia, että totta kai kaiken joutuu hoitamaan, kaiken joutuu selvittämään, on tosi paljon semmoista, mihin joutuu oikeasti käyttää päätä. Mä oon aina ollut semmoinen henkilö, että mä tykkään vaan niinku tehdä, enkä selvitellä niinku mitään ihmeempiä. Mutta niistäkin selvittää, sen takia maksetaan esimerkiksi kirjanpitäjälle, joka hoitaa sitten kaikki tuommoiset paperihommat ja nämä kaikki kuviot, mitä mä en itse haluun niin sanotusti tehdä. Ja mä voin itse hyödyntää sen oman ajan sitten siihen, että mä teen jotain semmoista, mistä mä saan rahaa ja sitten joku muu tekee semmoiset hommat. Esimerkiksi just nämä kirjanpitohommat, ne on mulle semmoiset, mitkä mä ulkoistan ja mieluummin maksan siitä jollekin toiselle, että se hoitaa ne asiat niin kuin niiden kuuluukin hoitaa. En tiedä, tuliko tuohon kysymykseen just semmoinen vastaus, mitä tuossa haettiin, mutta mielikuvat on semmoiset, mitä mä oon itse tämän kuvitellutkin olevan. Eli jos nyt katsotaan tätä kokonaisuutta, mitä tää on, niin sitä mä oon halunnut ja siinä pisteessä ollaan. Kommenttiosa ei ole nyt sen ihmeemmin ollut kysymyksiin tullut tähän yritystoimintaan liittyen, mutta jos joku asia kiinnostaa, voi heittää aina kommenttia ja mä voin sitten vaikka videolla vastata, jos haluatte. Niin. Nyt on taas viikko vaihtunut, lauantai sain kaupaksi tämän Toyota Wissin. Vihdoin sekin meni, oli vähän pidempää aikaa ja ihmettelen kyllä, että miten toi oli niin kauan. 70 000 kilometriä ajettu aerosarjalla, 7-paikkainen, tosi magee kokonaisuus ja tosi käytännöllinen auto. Käydään tuolla Vantaalla, käydään vähän katsoa noita ulkoporeammeita. Eli ajatus on nyt, kun rakennetaan se terassi, niin sinne päätyy tulee sitten ulkoporeammeja. Katsotaan, saadaanko tänään sitten hommattua semmonen sitten valmiiksi ja minkälaiset toimitusajat siinä on. Tänään pitäisi tulla sitten sitä sepeliä sinne pihalle ja pääsee sitä laittamaan sitten sinne. Nyt on maa kaivettu kokonaan ja sitten noi terassitarvikkeet, eli kaikki laudat ja
puutarvikkeet, mitkä kaikki sinne tuleekaan, niin nekin olisi tässä ihan muutaman päivän sisällä sitten himassa. Eilen sai tuo sepelikuorma tuohon, siinä on vielä jonkun verran jäljellä illalla tuossa, kun lapset nukkui, niin kannoinkin sitä tänne vähän. Tänään sitten jatkaa ja toivon mukaan loput saa laitettua ja tänään saa sitten laudotukset ja kaikki, niin pääsee sitä terassia sitten rakentamaan. Pitää siistiä tästä kaikki ylimääräinen krääsi pois ja sitten lähteä tekemään runkoa. Ulkoporeallas tosiaan nyt eilen tilattiin, sinne tulee Novitekin allas, niin semmoinen 210x210 tulee sitten kooltaa tuohon viidelle hengelle. Siinä menee semmoinen vajaa kuukausi, kun se valmistetaan täällä Suomessa, niin tulee semmoisilla spekseillä sitten ja väreillä, mitä me halutaan ja varusteilla, niin semmoinen sitten tulee tuonne päätyy. Katsotaan sitten lähemmin, kun se saapuu. Tästä tulee vielä siisti. Tänään tulikin sitten puutavarakuorma tähän pihalle. Tästä lähdetään rakentamaan runkoa. Tässä on terassilaudat. Tuommoinen sileäpintainen ruskea puu tulee. Ja täällä on sitten laatat suodatikangasta vielä. Täällä on sitten laattojen päälle tulee nämä tämmöiset säätöjalat. Eli saadaan sitten säädettyä kahta eri kokoa. Täällä onkin sitten ruuveja ja kiinnitysrautoja. Näillä päästään aika hyvin alkuun. Fairlady Z-tosta menikin kaupaksi. Mulla tällä hetkellä 9:30 illan asiakas kävi eilen sitä koeajamassa ja tänään oli sitä mieltä, että auto voisi lähteä mukaan. Tehtiin sitä kaupat ja tulin nyt hoitamaan sen tosiaan loppuun. Oli välitysmyyntiauto, nyt mä seuraavaksi maksan sitten asiakkaalle sen asiakkaan osuuden ja kaikki rekisteröintikuviot ja nää hoidettiin tossa äsken. Joo, oli kiva saada joku sen auto eteenpäin. Tietää mihin on mennyt kaikki vapaa-aika nyt töiden lisäksi, mutta nyt on päällislaudat laitettu tähän terassille ja rupeaa pikkuhiljaa olemaan valmis tältä osin. Toki vielä on tehtävää. Tästä otettiin noin vanhat laudotukset pois, siihen vielä koolaukset väliin. Saa sitten, kun tuohon tulee allas, niin vedetään yhtä pitkää lautaa ja verhoillaan sitten sen altaan ympärys siitä. Saadaan sama kuosi sitten tohon. Tulee törkeä siisti. Tästä tulikin aika yllättävä iso. Alun perin oli ajatus, tai siis vähän lähti lapasesta. Piti tulla vaan se 3 metriä tohon ja ajattelin, että se tulisi tähän ikkunan reunaa. Ja sitten tää jäisi tästä vapaaksi. Ja no sitten tuli suunnitelmat muuttu, että tulee se allas. Se tuli sitten tuohon, laajennettiin. Piti tehdä 4 metriä. Laudat oli 4,5. Sitten laajennettiin taas 0,5 metriä tänne päin, että saadaan kaikki niin kuin metrit sitten käyttöön. Ja ei ollenkaan huono. Olen tosi tyytyväinen. Ja sivu nämä laudotukset pitää vielä laittaa tähän. Leikata nämä reunat auki. Täällä on semmoset muutamat sentit, mitkä napata pois tuosta suoraan ja sitten verhoilla sieltä sivulta ja sit tulee ihan hyvä. Katsotaan tuleeko sitten yhdellä askeleella sitten rappunen vielä tuohon. Mut joo, semmonen pikkuprojekti sitten tähän kaiken muun tekemisen ohella. Nyt vielä 2 päivää duunia ennen lomaa ja mä veikkaan, että nämä 2 päivää menee aika pitkälti nyt niinku töiden parissa. Et on tossa niinku vielä tekemistä. Eilen tein yhdet kaupat kanssa ja toissapäivänä yhdet kaupat. Sitten mulla on pari välitysautoa, mitkä pitää saattaa myyntiin asti. Ja tosiaan 3 autoa siellä hoidettavana. Ja tänään pitäisi päästä hakemaan 8 autoa tuolta satamon puolelta. Niistäkin on 2 myytyä ja kovasti mä yritän ehtiä, että mä saisin asiakkaalle autot mahdollisesti huomenna sitten alle. Ja sitten 3. autoa kanssa asiakas odottaa. Jos on kaikki puoli ok, niin tulee katsomaan ja mahdollisesti menisi sekin kaupaksi, mutta se jää nähtäväksi. Heti loman jälkeen onkin sitten paljon tekemistä, kun on uusia autoja tuossa läjä ja niitä pitää sitten edistää myyntiin. Ihan älyttömän kiireistä on ollut nyt tosiaan. Mun piti saada ennen lomaa video ulos, mutta tää tulee nyt loman jälkeen, koska mä en pääse editoimaan, kun mulla on kone sitten täällä Suomessa. Ja läppärillä mä en noita editointeja ole tehnyt. Mut joo, A86 tosta lähtikin asiakkaan mukaan ja Mark X lähti asiakkaalle. Tossa on ollut niin paljon tekemistä ja
aikaa mennyt ja en ole ehtinyt yhtään niin kuin mitään muuta tekee kuin pari päivää pelkkää duunia tossa ja käynyt nukkumassa nopea. Minne me mennään? Lentokoneeseen. Lentokoneeseen. Se olisi nyt ensimmäinen reissu nyt perheen kanssa ulkomaille ja lentokoneella tosiaan mennään. Mennään Kreikkaan, ollaan viikko siellä ja katsotaan minkälainen reissu sieltä oikein tulee. Nyt saavuttiin meidän yöpaikkaan ja tosiaan täällä ollaankin nyt seuraava viikko. Tää on tämmönen, otettiin kamat just sisällä, just saavuttiin tänne ja siinä sängyt, pinnasänky vissiin puuttu vielä, tää semmonen matkasänky ja rattaat, mutta täällä me nyt oleskellaan sitten seuraava viikko. On muuten ihan helvetin kuuma. Ollaan tässä nyt 2 päivää kirjaimellisesti syöty ja uitu aika lailla, eli tossa niinku hotellialueella. Meillä oli lauantai, sunnuntai, maanantai varattu sit vuokra-auto, niin käydään sitten vähän pyörin kauempana. Vara Bella! No niin, nyt se lähtee. Tänään saatiin tosiaan toi vuokra-auto, lähdettiin nyt ajelemaan sillä. Mä suuntasin heti tosta tonne niin sanotusti korkeampaan vuoreen, mitä täältä saarelta löytyy. Sen pitäisi olla joku 100–200 metriä maapinnasta. Niin käydään vilkaisee se. Tästä on vielä joku tunnin ajomatka melkein sinne. Niin täälläkin taustalla tämmösiä vähän pienempiä vuoria, niin aika makeen näköistä. Ollaan ajeltu nyt näiden pikkuvuorien ja merenrannan välistä, niin törkeä siistit maisemat kyllä on rullailla täällä. Kuljettimena meillä tämmönen Volkswagen Polo. Tää on tämmönen pikkukirppu tänne. Ei vaadi oikeastaan yhtään sen isompaa peliä täällä. Tää kaupunkipätkät, mitä tossa joutuu ajelemaan, niin on kyllä aika tiukkaa välillä, että joutuu kyllä olemaan vähän varovainen. Ei ole tottunut ihan kotimaassa Suomessa ajamaan semmosia pätkiä, mitä täällä on. Mut joo, me jatketaan ja katsotaan, jos saadaan sieltä sitten jotain flippiä. Oli kyllä aikamoista jyrkännettä ja aivan karua tietä, mutta Polo kuljetti, vastaan tuli Aigo. Eli tiesi, että semmosellakin pääsee ja onhan täällä toinenkin Aigo. Mut joo, tuo matka oli kyllä aikamoista. Meinattiin melkein lopettaa kesken, kun oli semmoista jyrkännettä, kuoppaa ja kivistä tietä. Mutta täällä nyt ollaan. Mä en tiedä näkeekö täältä oikein mitään. Täällä on aika uusi vasta, mutta tää on niinku Roodoksen korkeinta huippua. Tai siis niinku korkein vuori, mitä täältä löytyy, niin päästiin tänne perille. Hetken aikaa katsellaan täällä maisemia ja lähdetään sitten backiin takaspäin. Onneksi tonne alaspäin on vähän iisimpi matka. Pikkuhiljaa rullaamaan takas alaspäin täältä vuorilta ja suunnataan vissiin tonne hotellille päin jonnekin syömään ja vähän juotavaa. Ihan siis nesteytystä. On vähän kuumat kelit täällä ollu. Eiks ne? Mageesmiestä. Mulla oli toi GoPro mukana, siihen oli laturi ja aku. Yritin ottaa sillä jotain settiä, mutta otin sen tuohon veteen ja sen piti olla vesitiivis, mutta se päästi sitten vedet läpi ja se kamera oli siinä. Ja sit mulla ei ollutkaan enää vaihtoehtoa, mun piti mennä ostamaan laturi.
että saan ladattua tätä mun toista kameraa ja tota, eihän me ehditty ottaa sitten mitään tällä. Mut ei se mitään, lomaa pikkuhiljaa taputeltu ja me lähdetään täältä nyt takas Suomeen päin. Lento lähtee tossa, mitä se on nyt varmaan 3 tunnin päästä, 4 tunnin päästä. Lähdetään tosta bussiin, kohta kello on 9, niin täältä hotellilta menee sitten bussi suoraan tuonne lentoasemalle ja 2,5 tuntia odotellaan siellä ja päästään sitten lentoon ja kotiin päin. Mutta tota, semmonen pikku lomareissu, en tiedä, muutama pikku osteet täältä ja tota, normi arjen pariin. Mutta erityisen iso kiitos, jos jaksit katsoa videon loppuun asti. Heitä kommenttikenttä, jos ei jotain mieleen päällä tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja me nähdään taas sitten ensi videon parissa. Tota perästä. Morjes!